Onko sulla pelipäivinä niinku tietyn mittaiset päiväunet? No, mulla ei mitään kauheita rutiinia ole siinä. Että yritän aina levätä päivistä. En hyvin harvoin nukun oikeesti. Ei vaan saa unta, mutta mä aina yritän niinku pitkällä hetkellä ajan olla. Että. Onko joukkuekaverit aina samanlaisia vai huomaanko välistä nyt pitää vähän korottaa ja potkia hereille? No kyllähän sitä ihmisiä me ollaan, että kyllä sitä itsestäkin huomaa välillä, että on varmaan muistakin. Ja sitten on hyvin erilaisia tyyppejä, että uralla on tullut vastaan semmoista, että on pelipäivänä tosi hiljaisia ja muuta keskittyy omissa aloissaan. Ja pelipäivä niin on sitten koko ajan äänessä, että se on hyvin henkilökohtaisesti se valmistautuminen. Mutta kyllähän se välillä aistii niin tuossa, että joukkueesta onko se, niin kuin, onko se valmis vai ei tuossa pukukopissa. Ja nyt on semmoinen 2,5 tuntia vähän alettu peliin. Missä vaiheessa sulla alkaa semmoinen lopullinen keskittyminen? Kyllä siihen kun hallille mennään, niin silloin ei enää muuta kyllä pyöri mielessä. Mutta jotenkin on koko ajan pikkasen enemmän. Hallilla sitä lopullisesti. Mahdollisissa voittolaukauskilpailussa, niin niitä varten sitten jotain muita valmisteluita tehty. Kyllä ne vähän tulee katsottua aina, mutta hyvillä pelaajilla kumminkin aina yleensä muutama eri variaatio on, niin voi rupea liikaa miettiä etukäteen mitä voi tulla, niin ne antaa ehkä enemmän itsellekin mahdollisuuksia torjua kiekkoista. Pohtaat noin pelillisesti, niin no aina pärjätty näitten kanssa. Jos ja kun me ollaan lähdetty tämän pelin voittamaan, sitten meillä on muutama ihan selkeä niin pelihistoriassa, että on annettu periksi näitten kanssa, mutta silloin kun ei ole annettu ja oltu valmiina alun, niin aina on pärjätty. Samasta asiasta kysymys historia. Nyt jos joskus saa pitää sitä hiekkoa ja pitkiä hyökkäyksiä, sama pysäyttää myös sitä peli tarvittaessa oman maalin taakse. Meillä ei ole mihinkään kiire. Kiekolla olet rohkea, hiekottomana nöyrä ja murat tarvittaessa puolustat ahkerasti, kurialaisesti, pelaat lyhyttä vaihtoa ennen kaikkea uskot tämän asian. Mä uskon, että se tulee hyvä juttu. Tai mieti sitä tulosta taaskaan, mieti sitä suorittamista. Se menee koko ajan parempaan suuntaan. Tulee se päivä, kun me ollaan kaikki terveenä, tulee se päivä, kun nämä kaikki hommat rauhoittuu, nyt vaan koko ajan valmistetaan siihen. Ja jokainen hyvä suoritus, jokainen hyvä peli, jokainen hyvä vaihto auttaa taas kohti kevättä. Ja sitten se iso asia, yksi hyvä peli Helsingin, se vastaa 2-3 tuon maakunnissa, näin se vaan menee. Siellä on ne kaikki agentit ja lehtimiehet taas paikalla. Nautit siitä, niin saatana saadaan hyvä tulos, eikö? Jaha, herra toimittaja, joko sä oot valmiina? Kyllä. Jätistä tätä. Vanhat säännöt, jos sinä tunnin päin mua eksy. Joo. Sopiko kysyä, että mitä sinä teet? Kokoonpanoa pitää tehdä toimitsijoille. Tällainen bufferi. Onko sulla muita vakiohommia ennen pelin alkua? Sitten on valmentajan haastattelu on aina, niin tämä vieraspelis varsinkin. Paljonko noita jääbusseja yleensä menee tavan pelissä? Noin 10 nyt sitä puolisten kopissa ja sen toinen puoli sitä penkkilästä.